No niin. Sauna. Pavut savustuu. Me lämpöhukkaamme. Ei perkele, nyt täytyy pistää. Me istu tuohon. Niin vedetään retki 14. Harjoittelu. Training days. Hell no! Joo. Ei! Kato sit vähän tonne kiviin. Saatana moro. Varo mun papui. Joo, nyt loppu. Tonne vielä. Mistä lentää papuu tästä nyt kuolee? Niin varmaan lensi jo. Kuolee siihen. Palaa tän. Palaa kiuas. Nuori mies paloi joutsalaiseen nuotion. Ja paloi. Mikä vittu siellä meni? Ei! Kiehuu. Pavut kiehuu. Se on mun keitto. Mitäs nää makkarat?